Toimivat markkinat ovat kaikkien etu. Jokainen meistä on kuluttaja. Kuvittele, että olet ostamassa puhelinta ja liittymää. Kuvittele myös, että teleoperaattorit olisivat muodostaneet kartellin ja sopineet yhdessä korkeista hinnoista. Joutuisit maksamaan maltaita heikoista yhteyksistä ja sinut sidottaisiin liittymään eliniäksi vaikka mainoksissa luvataan aivan muuta. Tunne tulleesi huijatuksi. Yritykset eivät kehitä palveluitaan ja talous näivettyy. Tilanne voisi oikeasti olla tällainen millä tahansa alalla, jos kilpailu- ja kuluttajavirasto ei pitäisi huolta markkinoiden toimivuudesta ja valvoisi kilpailua ja kuluttajan suojaa koskevien lakien noudattamista. Me kilpailu- ja kuluttajavirastossa valvomme, että mainonta ei ole harhaanjohtavaa. Tieto on helposti kuluttajan saatavilla, eikä häneltä vaadita kohtuuttomia sitoumuksia. Huolehdimme siitä, että kartelli ei kannata, eivätkä yrityskaupat johda monopoleihin. Yrityksillä on tasainen pelikenttä. Samojen sääntöjen pitäisi koskea kaikkia firmoja. Yrityksille ja yhteiskunnalle toimivat markkinat tarkoittavat taloutta, jossa kauppa käy ja uusia tuotteita ja palveluita syntyy. Kuluttajalle tämä taas tarkoittaa edullisempia hintoja, parempia tuotteita ja enemmän vaihtoehtoja, joista valita. Kilpailu- ja kuluttajavirasto. Toimivat markkinat ovat kaikkien etu.